Ivo, how was your race today? No joo, mielenkiintoinen kysymys, että kyllähän se Lepistön Lauri ilmeisesti vielä sinkku on, että tuota, ollaankin poikien kanssa vähän ihmetellyt sitä, että on vielä ollut vähän tuota, haasteita löytää sitä puolisoa, mutta kyllä tällä hetkellä näyttää siltä, että vientiä riittäisi kyllä. The gap between you and the top was quite big. What do you think about that? No, onhan se ihan fiksu kaveri kyllä, että kyllä sulla varmaan kannattaisi tietysti lähteä lähestymään häntä ehkä Instan kautta viestittelemällä, että en osaa tarkempia parisuuden neuvoja nyt antaa siinä, että kyllähän Laurilla sillä lailla kysyntää on, mutta katsotaan kuka sitten lopulta hänelle kelpaa, että ihan mielenkiintoista nähdä miten tämä saaga päättyy.